No niin, tuossa sunnuntai-aamu. Toinen messupäivä. Mitkä fiilikset? Ihan hyvät. Vähän olisi voinut nukkua pidempään, mutta... Pelattiin taas. Niin. Kyllä se 7,5 tuntia siltä sai, mutta... Aika lailla. Viikonloppuna olisi kiva nukkua sellainen 12 tuntia. Hyvää huomenta maailma. Ilkka aivan tohjona taas. Aloittaa tukijalkaa. Joo, täällä on tämmönen ampola ollut nyt. Pinaattelettyjä ja kermaperunoita. Teemulla on kilo joku proteiinijuttu. Eikä oo. Mulla on lihamakaronin laatikko. ei tässä nyt sen kummempaa, että mennään nyt messuille kattelemaan. Oli hyvä pois. Sunnuntaipäivän eka keikka. Kyllä, 5 minuuttia lähtee. On liukasta. Onneksi ei oo vielä ehtinyt kauheasti tulee kattojia. Niin. Fiilikset sunnuntai-aamun keikasta. Pitäisi olla 3 minuutin päästä viivalla. Vähän aikaisin ehkä. 3 minuutin päästä pitäisi olla viivalla, että mennään nyt. Sillaan. Miltä tuntuu ajaa nyt aamukeikkaa? Tosi liukkaalta ja jalan mä onnistuin näköjään tuhoamaan ihan totaalisesti tuossa minicrossi-touhussa, että ei se kotaria, josta oikein siitä tullut hirveästi mitään sen jälkeen. Fiilikset. Niin, mutta suurin piirtein pystyy kävelemään, niin ajetaan nyt noin keikas vielä. Karkkiauto. Ja porukkaahan meillä on tänään vaan 3 kuskia täällä ajamassa. Ja Teemu Saesvuo, Santeri Ojala ja Miro Masalin. Osasta meidän porukasta edelleen pyörät muttereen tallissa tällä keskellä talvea. Ja ajoalue on äärimmäisen liukas. Ojalalle ei pikkupyörää riittänyt, niin se aloittaa supermotolla heti. Siinä on Masa ottaa pankin ja Teemulla on minicrossi. Saa vähän pojat lämpöjä päälle ennen kuin siirrytään näihin isompiin pyöriin. Tehtäläisiä jo ilma käsiin. Ja taas heti lämmittelyvaiheessa. Se on tarkkaan kontrolliin jarru ja kaasu kanssa. Millainen tapahtuu. Sitä nojaillaan eteen ja taakse ja sivuille ja joka suuntaan. Ja jos välissä näette semmosia temppuja, missä ei kaasukahvaa kosket lainkaan, niin se johtuu siitä, että tyhjäkäynti on nostettu tosi korkealle. Pistetään vaan jarruun ja kytkin käyttää säätelee sitä. Ojalla siinä vähän näyttikin kuinka liukasta on sivusuuntaan tämä pito. Vaikka se renkaasta lähti ylös, niin se on myös sivusuuntaan ääripäin. Se on touhusuuntaan. Tosiaan tää stoppitouhu, tästä ei varsinaisesti mitään semmosia kilpasarjoja juurikaan olla. Jätkässä käynyt parina vuotena Saksassa putkeen. Saa aika tarkasti halliin. Näppärästi se näyttää pyörivän. Jos mietitte nyt, kun maasta nostaa 200 kiloa, sellainen tosi jalkojen pyörii. Joskus nuoruudessa enemmän supermotoilla. Nykyään siirtynyt noihin pyyhkypyöriin hekin. Kyllä sieltä talliperukalta vielä tommonen supermoto Teemullekin löytyy. Katsotaan millainen Masalla kontrolli riittää siihen, että jos mä hyppään tohon ympyrän keskelle. Kyllä. Siinä saa aika paljon sivusuunnasta painotella tuon vehkeen kanssa hakea sitä takaisin. Kohtalaisen pienellä etäisyydellä. Ja myös tässä tarvii vähän luottaa kaveriin ja tuntee se ajotapa ja tietää mitä seuraavaksi tapahtuu.
Kiitos. Ja tosiaan tuolta SPI-pojulta, niin sieltä löytyy keulintasimulaattori, pääsee vähän kokeilemaan turvallisissa olosuhteissa, miltä tuntuu olla siinä pystyasennossa ja millainen käyttää kaasua ja tasapainottelee siinä. Sitten löytyy myös meidän tuotteita, poliisia voidaan liipittää lasia. Sitten tuo keulintasimulaattori, mikä näyttää Tupfreeze-tiimiltä lainasta, niin saatiin heiltä myös tuotteita sinne myytäväksi. Löytyy kaiken maailman tarra-arkkia ja teippirullaa ja aurinkolasia, pinnapilliä ja systeemiä. Tulkaa sinne juttelee ja kyselee. Höpötellään mielellämme ja kuviakin voidaan räpsiä. Ei mitään. Kiitos. Jarrulla tulee alaspäin. Saatko painetta? Okei, mä voin pitää narusta. Mä nykin narusta sit takaspäin. On vähän liukasta tuolla pihalla, on ollut lunta ja jäätä ja kaikkea, mutta niin se liukkaus jatkuu täälläkin. Tää vesivaneri ei oo ehkä se ihan pitävin alusta tommosella isolla pyörällä. Ja sitten on tosi vaikea löytää pitoa taka- että eturenka. Tää tosiaan tää liukas lattia, niin tää hiukan rajoittaa. Ja kaikkea akrobaattisia juttuja ei pysty tekemään. Mutta kyllä me ihan hyvä keikka saadaan silti aikaiseksi porukalla. Ja tosiaan pyöristä sen verran, että niitä on periaatteessa kahta erilaista tai leikattu auki ja tehty uusi muoto siihen päälle, että sitä pystytään käyttämään penkkinä ja kaikkia semmosia epämääräisiä juttuja niihin on tehty. Jarrut päivitetty ja ratastukset sun muut. Tosiaan tommonen kyykkypyörä, se painaa noin 200 kiloa. Se ei ole mikään ihan hirveä kevyt vähin viedä, varsinkin jos miettii, että jos maasta pitäisi nostaa 200 kiloa. Vähän vähemmän tehoa, mutta moottoriluonne on ihan eri. Ja meillä on tosiaan täällä tänään ajamassa 3 kuskia. Siellä löytyy Miro Masali. Moi! Sitten on Santeri Ojala ja Teemu Saesvua. Porukkaahan meillä olisi normaalisti vähän ehkä enemmänkin. Mut tällä eiköhän pisteet vehkeen käyntiin ja päästään jätkät lämmittelemään. Siinä on tommosen. Sitten Teemu Saesvua ajelee minicrossilla ja Ojalalla Masalin supermoto alla. Tuo Maki on tosiaan siellä moposportissa. Tyhjä säädellään sitä kulmaa ja sitten kehoilla haetaan sitä tasapainoa sivuja pituussuunnassa. Näppärästi näyttää pyörivä. Sitten taas toisessa päädyssä Teemu pyörittää tommoista. Pyöritti, puhutaan pistarisirkleä. Elikkä se joudutaan ympyrään, toinen jalka on sarvien ylittä ja toinen on ilmassa siinä sivulla. Ja sitten täällä toisessa taas näyttää malliin, millä se homma toimii. Tämmöisellä pienellä pyörällä on huomattavasti helpompaa löytää pitoa tämän liukkaalla alustalla. Ei ihan niin paljon massaa, mitä tarvitsisi käännellä. Ojala siinä vähän hakee tuntumaa tuohon lattialiukkauteen isolle pyörälle. Siinä on pitkiksi ja samalla kahvalla ja samalla kädellä. Ja se mahdollistaa sen, että se toimii just sillä, että tätä lämmitellään. Vasa on ottanut triumfi alle. Alumiinirukko meni jatkuvasti poikki ja sitä saatiin hitsailla milloin missäkin. Vähän renkaita lämpimät.
Taustahan meidän koko porukalla periaatteessa näytti kyykkypyöriä ajamisesta. Teemu ja Masa on aikaisemmin ajanut supermotoa, joskus siirtynyt tähän kyykkypyörän ajamiseen. Pikkasen parempi siinä mielessä, että tuolla pitkin maailmaa Eurooppaan järjestää kisoja enemmän näitä kyykkypyörien parissa kuin supermotojen parissa. Masa näyttää sellainen ilmasaavet, mitä pyörittelee. Antakaa vähän apua oikein. Tosiaan, tuo Teemu löytyy maratonilla. Tuonne lattialla tosiaan leipattu muuta niin tollasia paikkoja, missä on rikki, että saadaan vähän pitoa tuohon takarenkaalle, kun nostetaan keulaa ylös. Sitten tossa on vessumatto lähti keskellä lattia, mahdollistua eturengas nostaa ylös. Sen jälkeen, kun se korkeosuus loppuu, niin sitten ollaankin pustaa lattia. Tossakin kun tuo Masa pyörittelee tuolla riumpilla, niin siinä ei tosiaan kaasua tarvi koskea lainkaan. Tää ei oikeastaan voikkaa koskea, kun se lähtee samat tien alta tuo rengas tällä alustalla. Siinä ihan vaan kehopainolla tasapainotellaan. Jalkaa tonne etulokarille ja toinen jalka tuolla takalokarille. Siis saa jonkun verran kanssa notkeutta näyttää, kun sit veivaa kädet. Masa kokeilee sieltä toppasta streikkitempua, mut siinä vähän ikävästi repesi toi matto alta. Siinä oli ajatuksen tosiaan, että saatais tuolla takahäkki osua. Samalla raahtuu jalkaa pitkin lattiaa. Ja se jalka sinne meni, mutta ei pito riittänyt siihen, että olisi pystynyt keulaa ilhaan. Ja siitä vielä Masa pyörittelee jätkeen ympäri pyörättä kummasta. Kiitos. Tosiaan, nyt tuolta meidän SPI-pojulta, niin sieltä löytyy luppari. Oikeis töissä. Jep. Hittomaa oli hyvä. Otin ihan hito hyviä auki noin mutterit. No meillä on hyvä pyssy. Millä vaukkee. Kyllä kelpaa. Terve. Näitä joku vitsi.
Simulaattorikeisari. Ammattitaitoinen lappu tehty. Näköjään. Vähän vinoa. Julius teki. Ai että. Antto, kannattaakohan Teemun koskea näihin mopoihin? No se nähdään vielä. Kohta alkaa pätkimään. Ihan varmaan röpöstää. Se loppu hämöttää. Ei ikinä kotiin. Ei ikinä kotiin. Kauhea homma purkaamisessa vielä. Itse ajattelin aina heti kun ne loppuu vaan lähtee. Niin, heti kun loppuu, niin mennään vessaan. Vähän niinku sä mökkireissuilla. Aina karkaa siivoamisesta. Mopot vaan kyytiin ja äkkiä kotiin. Se oli siinä sitten. Joo, heti tasalta, kauhea halo ja kaikki pihalla. No, joku oli jo vähän aikaisemmin. Joo. Meillä ei oo kiire. Ei. Se oli siinä. Meitä on 5. Terve. Siinä se oli. Siinä se oli. Ja kyllä olis päivän vielä jaksanut. Oishan sitä. Jep. Tää päivä oli ihan jees. Meni keikat ihan hyvin. Ja... Niin oli 2 tuntia lyhyempi tapahtuma. Niin, väkeä kävi aika paljon tässä meidän pisteellä. Pilttuun purku hommi. Alkaa ole. Kyllä tää aika nopeasti tästä. Kyllä tää aika nopsaan menee. Ajetaan autot vaan sisälle ja jätetään romut kyytiin. Oi vittu näikkö. Masa heitti vähän trickshottia. Ui, ja sormet auki. Ei. Kun puretaan jutut ja mennään syömään päivän parhaaseen hetkeen. Voitko sä esitellä noita sun päheitä aurinkolaseja? Joo. Joo. Meiltä löytyy nykyään tämmösekin. Eiku täällä? No siellä se logo oli hyvä, että hinkkaa se tyhjänkin puolella. Joo. Ei kukaan ostanut näitä. Joo, menkää meidän kuule ei kun ei meillä olekaan nettikaupassa näitä. Melkein yritin sitä kautta myydä. Tulkaa meidän tapahtumiin. Tulkaa meidän missä me tapahtumiin. ollaankaan, hengataan. Aurinkolaseja. Bling bling, pysy paikallaan, mä zoomaan tähän logon. Ei tarkenna. Hienot lasit. On. Kiittäviä. Simulaattorit nippuu ja kyltit kyytiin. Joo. Maestro itse. Mitäs sanot? Ei muuta kuin prässiin. Tuleeko hyvä? Toivottavasti. Vähän jänskättiin, että meneekö suoraan? Vähän vino on parempi kuin suola. On, ehdottomasti. Näyttää itse tehdyltä. Sitten odotetaan, että se jäähtyy. Tää rupee olemaan simulaattorikin kohta pakattu. Joo. Sinne kun on hämähäkin seitti vie. Ja sitten tohon päälle tulee kohta vielä tuommoinen hervoton kuomu. Tämmöisellä kalustolla me oltiin tänään liikenteessä. Tai oikeastaan koko viikonloppu. Noniin, semmonen sitä nyt sitten tuli. Joo. Jäi toi Mä Nyt päädyin vielä tähän. teipin irti sieltä edestä. Mä annan se vähän jäähtyä, mutta päädyttiin näihin pienempiin. T-painassa pienempi. Jaa, okei. Mun mielestä en tiedä mitä myyntihuppareissa on, mutta Selvä, se tuli ihan fiksu. ihan. Joo. Ylpeä omistaja, Kelpaa. painattaja itse. Ylpeä jätkistä. Ja eritoten ylpeä jätkä. Jep. Se menee paljon vähemmän aikaa, kun se on siinä vaan. Ja luultavasti tuli parempi kuin teillä. Todennäköisesti. Se on ihan suora. Ehkä vähän... ei kun nyt on tää on kyllä aika suora.
Kyllä nyt kelpaa. Tästä vielä tämmönen. Wow. Toi tehtiin alle minuutissa tää paita. Tota on hierottanut 20 minuuttia tota paitaa tossa. Se on vähän nopeampi tehdä masalla kuin Teemulla. Katsotaan nyt onko siinä mitään eroa. Pelkkää laatua. No? Nyt on hyvä käydä pesulla. Onko toi sun pyy? Oh. Kiva mennä jätkien kanssa pesulle. Wow. Ei tullut hyvä. Se on niin, täytyy 1000 tuntia käyttää johonkin, että sen oikeasti se homman niinku haltsaa. Kyllä. Mä en tiedä, kun Mase ja Sane paino niin kuuluu semmonen suhahdus ja mulla kuuluu vaan pelkkä piipitys. Onko se joku erroritila päällä heti kun mä kosken siihen vai? Vanhaan kulahtanut. Kameran väliin. Mutta tuli tässä ainakin nyt testattua se, että vaikka tän painaa huonosti kiinni, niin silti tää on pysyvä. Hyvin pysyvä. Niin. Eli tässä vähän niinku... Tää on laatutesti vähän niinku. Laatutesti, kyllä. Samaan aikaan mainoksena toimii. Testataan nyt, millainen se pysyy tuo. Niin. Ja tultiin siihen tulokseen, että vaikka tän painaa ihan päin helvettiä tähän ilman niinku kompuran painetta, niin Pysyy silti. pysyy silti. Mitä sä teet? Nyt ollaan niinku loppusuoralla tämän projektin kanssa. Enää yksi oiro tuossa ja toivottavasti lähtee kerralla. Ui. No melkein. Melkein. Yes, ja noin. Ja sitten voidaan painottaa uusi susikappale siihen. Miten Santeri kuvaa TikTok-pätkiä? Osa 1. Paita tehtiin minuutissa, niin tässä meni 1,5 tuntia. Teemu oli vissi kaikesta pakkaamatta. Nyt on kaunis. Joo, nyt alettais olen aika hyvällä mallilla, että tuossa on vähän vielä roinoa. Mä sain ton crafterin aika niinku täyteen. Tuolla on simulaattorit perässä. Yksi iso homma, me otetaan grippiteipit pois. Ja kun tässä tuli ihan semmonen järjetön stressinlievitys kerralla, kun kaikki deadlineit vaan hävisi. Ei tarvi enää kasata pyörää niinku vauhdilla johonkin tiettyyn päivämäärään mennessä ja kaikki keikat on ajettu ja kaikki meni hyvin. Koko vuoden keikat. No ei nyt koko vuoden, mutta tälleen niinku hetkellä. Ei sitä tiedä. Muutaman kuukauteen ole silleen mitään. Joo, mäkin voin laittaa Triumphin rauhas minttiin. Jep. Se on meikäläisen nimi siellä pohjassa. Niin, onko sut Pelattiin vähän beerpongia joskus. Ei, heitettiin beerpongia. Tuuks sä Mäkisen baariin? Mä söin just Turosin rullaa ja on multa Porin parasta rullakevaa. Pissu olisi ohi. Joo, ei jaksettu purkaa vehkeitä ihan loppuun asti, kun olisi pitänyt käydä porukoillakin vielä. Kotiin päästiin ja kivaa oli. Joo, nyt ei heittää mitään kauhean hyvää juttua taaskaan. Ei, Maasalla on nukkumaan meno aika mennyt jo ajat sitten. Niin no, hyvää yötä, tilakkaa kanava. Yes, ostakaa fanimertsiä. Laitan tohon alle linkin. Heippa!